Voinko se käyttäytyä nyt? Oikeest! Voinko se käyttäytyä? Ei oo oikein. Silja. Missä me näytetään? Me halutaan peinei. Hei, tää teki. Voinko me olla näin? Joo, näin. Me ollaan nyt Pakussa. Me käytiin äsken kaupassa, mutta me unohdettiin kuvata kaupassa. Niin. Ostettiin nyt Niin nyt on paljon ruokaa. Voinko kuvata meidän ruokia? Nyt on paljon ruokaa. Ja nyt me ollaan sitten... Munkit on tuolla. Voiko sä osoittaa sinne valoa? Lisätäydennystä Mikaelalle. Tuolla minun munkkini. No joo. Nyt me ollaan joka tapauksessa toisiaan. siellä. Nyt me ollaan matkalla tallille. Koet me kuollaan? Jee. Tultiin nyt tallille. Täällä siivotaan jääkaappia. Yes! Mä siivosin tuolta, mä nyt jotain roskia. Tai jotain. Emma. Me ollaan nyt oltu reippaita ja järjestelty koko jääkaappi. Ja siivottu alakerta. Ja siivottu. Paitsi tuolla on kyllä jotakin kakkaa. Ja nyt me niin siivottiin sitä. No joo. Tässä on joka meidän ruoat. Meillä on ihan sairaasti ruokaa. No ei haittaa. Meillä on täällä nyt moukarilettien tekeminen kesken. Voit sä kuvaa mun moukariin? Voin. Tässä on, siinä on Oona tehdä moukarilettiä. Miksi on meidän taiteilijana? Siinä on Iidan moukariletti. Mullakin on moukariletti. Mulle tulee moukariletti. Joo, ja Hennallekin tulee Tässä on moukariletti. Cleo. Ja mä kuivan. Ai Veerallekin tulee. Tuleeko Emmalle? Emmallekin tulee moukariletti. Mullakin on moukariletti. Mä voisin nopea kuvaa sitä. Täällä on mun moukariletti. No joo, joka tapauksessa. Voitko sä kuvaa tätä? Hei, ei vitsi. Kuva. Älä sitten. Henna, sä et voida koskea. Mä juttelen Hennan kavereiden kanssa Kikissä. Yeah. Mä oon nyt menossa nukkumaan. Ja joo, kello tulee 10. Voitko tarkentaa? No ei nyt onnistu. No kello tulee nyt joka tapauksessa 10. Ja noin muut on vielä tuolla keittiössä. Näkyisikö tuolla jossakin valoa? No ei siellä kyllä nyt näe. No joka tapauksessa noin muut on vielä tuolla keittiössä. Ja en tiedä mitä liian tekee vielä siellä, mutta ne menen nyt nukkumaan, koska mua väsyttää. Jep. Kello on jotain 4 yöllä. Ja mä en todellakaan saa nukuttua, koska kaikki kuorsaa. No nyt ne lopetti. Ota. Niin, me ollaan nyt kaikki hereillä. Ja mitäs kello on vähän yli 8? 17 yli 8 ja... No joo, meillä olisi vasta 9. 9 olisi ollut herätys ja 10 alkaa tunnit, mutta me nyt ollaan jo kaikki hereillä. Hei, kattokaa. Feimi! Jee. Paukaripäät! Mäkin haluun olla feimi. Kuvaa mua. En mä pysty. Puhuu nyt jotain. Tietääks, Masi haluaa syömään. Mä oon syönyt jo aamupalan. Masikin syö. Ja ne ei ole. Ja sit... Vois ottaa moukkarin pois. Mäkin voisin katsoa mitä ne tulee. Niin, me ollaan toisella tunnilla ne onkaan. No, Ja mulla on kurkku ihan sikakipeä. Saan mä sulta kurkkupastillin? Kurkkulääkkeen. Ei kun onhan! Molkodella. Sit me ollaan toisella tunnilla. Oi, lukkaa. Heippa! Täällä hoitaa heppoi. Mä harjan ponitan valmiiksi. Et mä saan sit laitettu Cleonkin kuntoon nopeet. Kun ne jää kuvaamaan. Toista tuntia tai eka tunti. Täällä nää laittaa näitä kuntoon. Me ollaan nyt hoidettu meidän hevoset. Siellä Cleo ihmettelee ja Ponita tossa.
Niin me ollaan nyt hoidettu meidän hevoset ja nyt me lähdetään kuvaa tuota aikaa tuntia. Tulee toisen radan, koska nyt nostettiin esteitä. Nyt mä kuvaan. Nyt menee hyvin. Mä oon siellä vieressä, me liikutaan yhtä aikaa. Sä kyllä liikut vähän jäljessä. Hyvin. Oikein hyvin tuli se väli. Onks toi metrin tai oksari? 1, 2, 3, hyppy. Nyt sä huurustit tän. Mitä huurustanut? Huurustit sekin hönkäsevä kakkalein. Sulla on prinssinä. Eikä oo. Sulla ei varaa valittaa. Mulla onkin kuin kuningas. Sulla. Onko se sininen vai vaaleapunainen? Ei, se on vaaleanvihreä, koska masi. Mulla on punainen. Onko lukea on punainen? Vielä 2 viimeistä estetään. Punainen prinssinä. Neela sujuu hyvin. Ui, nyt tuli väärä suunta zoomissa, mutta ei, kunhan ei tapa mua. No niin, sit edestä. Mä rakastan miksuistuntaa. Mäkin. Mä rakastan miksua. Konita käy kuumana. Iida varassa tuut ihan pian tielle. Jatkuuks tää vielä? Ei. No niin, rata loppui. Hyvin meni. Tunti meni ihan hyvin. Ponitalo oli jälleen kerran taas vähän energiaa ja joutuisi ottaa sitä vähän enemmän kiinni välillä. Mutta muuten meni ihan hyvin. Kuvaa jo. No joo, Leolla oli ihan sairaasti liikaa energiaa. Ja sen takia mulla oli vähän pidättelemisongelmia. Sitten mä en oikein osannut tuoda sitä aluksi ainakaan esteelle yhtään. Ja sitten me jäätiin koko ajan tosi pohjaan. Mut muuten se oli ihan kiva, vaikka vähän tämmönen sählä taas. Ja minä tippuin 2 vitun kertaa. Nyt se menee. Miksi sulla meni tunti? Menee tonne talliin nyt. Laura on siellä. Ponitalo vistä. Se ottaa sen pois ja sanoo, että jätä boksiin. Se ottaa sen pois. Nyt tää lähtee piekkaroimaan. No mitä? Sä oot. Ei kyllä voi mennä mistä. Mä oon loimittanutkin mun hevosen. Sä tiedät. Mä harjaan mun hevosen huolella. Mä harjasin mun hevosen. Mä harjaan huolella. Tai sit Matidas. Annatko pusun? Hieno tämä. Ponitalo kiire. Nyt on kriittinen. Se on aika pahis, kun ottaa vaan kädellä turva ympäri. Oikein nätti loimi on, oi että. Miksu päästi jo ponitan. Paljon vaatteellisia ponia, ne ei oo enää alasti. Siitä tulee vielä 1. No kylläpä säntäilee. Mitä sä hourit? Ja laittaa potin kiinni. Aletaan tekemään täällä ruokaa. Paitsi että mä syön lettuja siinä välissä, kun mun ruoka valmistuu. Meni vähän väärinpäin nää sanoin, niin Ja mä alan kohta syömään ruokaa kanssa. Jee. Kuvaako se? Kuva. Mä menen nyt ratsastaa täällä Masilla. Ja Neija tulee kohta kans ratsastaa. Ja mä nyt hoidan tän kuntoon ja sit mä lähden Maneesille. joo, niin mä oon nyt täällä Sissin selässä, niin kuin huomaatte. Mä nyt ratsastan tällä. Ja Henna toimii meidän ratsastuksen opettajana. Keksii meille tehtäviä ja näin.
Joo, nyt ei ollut kiva poni siellä. No joo, mä en ole koskaan mennyt sillä, mutta ehkä tää jotenkin onnistuu. Tääkään ei oo kiva poni varmaan. Nyt mä oon pitämässä näillä tuntia ja nää säätelee laukkoja. Ja sit tossa tehdään sellaista väistöhommaa noiden väleistä tonne. Nostetaan laukka ja tullaan tosta toi. Sitten tulee Miksu. Kuinka monta? Miksu tulee nyt 5 askeleella. Hienosti ja kehu sitä. Oikein hieno. 6, 2, 3, 4, 5. Hyvä nosto. Ja rauha. Hyvä. Vähän voit vielä laskea raville niin kuin pari askelta myöhemmin. Hyvä. Me oltiin äsken ratsastamassa. Mä en tiedä onko tää vähän sumea, mutta niin me oltiin äsken ratsastamassa ja menin sissillä. Ja Mä menin Masilla. Ja Henna piti meille ensin tunti ja sitten sen jälkeen, kun Miksu lopetti ratsastuksen, niin sitten Miksu piti meille tunti ja sissi oli oikein kiva. Yeah. Masi, se ei ollut niin kiva kuin viime viikonloppu. Se heti perää. Joo, me tehtiin kaikenlaisia tehtäviä, mutta mä en nyt jaksa selostaa, että mitä kaikkea. Jep. Me ollaan nyt tässä lähes ratsastaa seuraavia hevosia. Miksu menee vaanilla ja me menen leidillä, joka lagaa. Joo. Ne menee kingillä. Pestää mun uljas ratsastuksella. Me ollaan nyt täällä Maneesissa. Mä ratsastin just Vaavin ja nyt Nea menee sillä. Kohta mä menen Ponitalla, sit kun Veera lopettaa ja sitten mä oonkin ratsastanut kaikki itsenäiset tänään. Henna on paras. Henna ei ole paras. Henna on paras. Niin ja nyt loppuverkkaa Vaavin. Kai. Mihin te menette? Siitä on piiloa.
Häntä vielä pääsi, kun Miksuhan tässä vielä laukkailee, niin... Niin, siis voisi käydä kyllä. Niin. Tuli kyllä huono kuva, mutta... No vittu. Kettu. Anteeksi, nyt mennään. No mä tulin alun perin ratsastaa Lady, mut mä en mä menin sinne kyllä jonkun aikaa. Sen jälkeen me vaihdettiin Lauran kanssa ja mä menin Kingillä. Lady oli vähän semmonen, en mä tiedä, se oli vähän semmonen, ei nyt varsinaisesti energinen, mut sitten ei nyt sellainen niinku laiskakaan, se oli vähän sellainen outo. Sitten Kingi, niin, mä toivon, että tää kuuluu tää musiikki yli. Niin Kingi oli ihan sikakiva. Aluksi se pomppi ja sähläsi ja niinku sääti tosi paljon. Mut sit kun se vähän rentoutui ja alkoi kuuntelemaan, niin se oli vaikka kiva. Ja sitten niin viimeisen mulla oli vielä Vaavi. Ja Vaavi oli ihan sairaan kiva. Ja niin, joo. Vaavin kanssa mä en oikein koskaan keksi mitään kauheasti tekemistä. Tää on tosi sellainen miellyttämishalunen ja sellainen. Mulla on vähän vaikea keksiä tän kanssa tekemistä, kun mun tekee vaan mieli istua täällä selässä ja ratsastaa joka suuntaan. Vaavi oli oikein kiva. Mä oon nyt ratsastanut tän ponin ja meni vaan ihan perusjuttuja ja tää oli tosi kiva. Se on pitkä aikaa näin kiva. Oh my god. Sillä on vähän hiki. On joo. Nyt me lähdetään, tai käydään ja sitten me lähdetään talliin. Selitä toki. Joo. Me tultiin äsken ratsastamasta. Ja niin... Musta tuntuu, että mun paita tippuu. No joo, me tultiin äsken ratsastamasta. Ja mä luulen, että kello olisi paljon enemmän. Mut sit se onkin vasta 20:06. Siellä mä olen. Niin. No mun pitäisi alkaa tekee koulujuttu. Tai mun pitäisi suomentaa yksi ruotsin kappale ja näin. Mä alan tekee koulujuttuja. Me ei jaksa mukaan tekee kouluja. Sori, mutta mä nyt videoan kuitenkin. Me tultiin nyt sisään. Mä en muista videoiteeks me tätä, mutta kuitenkin me tultiin sisään. Mä luen nytten kasvioppeja. Meillä on koe. Ja noi jotkut lähtee juoksuttamaan varsoja tai irtojuoksuttaa. Ja me ollaan täällä sisällä jotkut. Ja silleen. Ja sitten kohta alkaa putous. Hihi. Mä voin puhua. Kurppu on kipeä. Kohta alkaa putous. Meillä on tässä eväät ja... Eväät. Tomaatti. Alkaa putous. Tunnilla pärre ja sitten sit itsenäisellä Lady Cleo Kingi tai Vaavi. Ja Tunnilla ponita ja itsenäisesti ponita tai Vaavi. Me ajateltiin tehdä jotain, mutta me ei keksitä mitä. Ja miksi väsyttää. Ei jaksa. Ja mä en ainakaan kuvannut näiden videopostausta ainakaan 3 kertaa. Tuolla on Veera. Veera, haluatko sä näyttää itsesi? Ei sitten. Siinä on rakkaat. Tosi rakkaat. Ja siinä on Hennu. Ja Hennu kuningasnakki. Henna kertoi mulle, että sillä on kuningasnakki. Ketä Henna käsiksi? Irrotetaan kiraaja. me ollaan kohta menossa nukkumaan. Ei vielä. En minä ole. Mut... Tää lukee kokeisiin. No, miksi sun lukee kokeisiin? Mä olin reipas ja suomensin tossa jo yhden ruotsin kappaleen. Mut... Joo. Mä eksä sen enempää panostaa nyt kouluun. Et mä menen kohta nukkumaan ja miksi sun panostaa kouluun. Ja... Mitä sen se kello on? Mä oon vähän yli 10. Kello on 10. No niin, kello on 10. Jee. Hyvää yötä. Mä heräsin joskus 7:30 jo. Mä en saanut enää unta. Ja nyt nää toisetkin on herännyt. Ulkona on lämmin. Tosi lämmin. +1. Voihan nyt. On se. Ja se halus tarkentaa. Se haluu.
Se ei tykkää susta. Se on plus 1. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Nyt Miksu pesee ponitan suojia tossa. Vähän on likaiset, ja ne on vähän likaiset. Vähän. Hieman likaiset. Sitten täällä on ikinä niitä peliä, ne ja pelaa tuolla saunassa. Ei, mä kuolin. Ja Miksu on saanut yhden melkein pestyä. Pelaat sä Flappy Birdia? Nyt Miksu on saanut putsattua ne jotenkin päin ja ne on ihan kauhean likaiset siltikin. Okei, joo. Mä en halua laittaa peukkuja. Nyt mä kuolin mun pelissä sun takia. Ja ne on tässä asian jälkeen koko ajan 28. Sen enkka on 28, siis 29 koskaan. Nyt me lähdetään pesemään kamoja ja hoitamaan heppoja. Ja Ei. sitten mennään kuvaan noitten tuntia. Siis noitten toisten, ei meidän tuntia. Siis niinku ei meidän tuntia, ne on meidän kanssa samalla tunnilla. Siellä on meidän ponit. Ne on menee pärreillä. Niin meidänkin. Heppa on siinä. Mulla on paljon sekuntia. Mä oon nyt saanut noin leidin kamat pestyä ja miksi sulla on vielä noin ponita vähän kesken? Mut niin. Joo. Kohta me ollaan sit pesty nämä kamat ja sitten mennään taas kuvaa ekaa tuntia. Ja sitten nyt on kyllä likaa. Niin ja sitten kun me ollaan oltu kuvaa sitä, niin sitten on meidän oma tunti. Ja näin. Jee. Täällä me toimitaan nyt kameramiehinä. No me toimitaan nyt kameramiehinä aktiivisesti. Siellä on yksi kamera. Siellä on toinen kamera. Tässä on toinen kamera. Toimitaan kameramiehinä. Kun Laura ratsastaa. Pierre tuli. Ida ratsastaa kans. Meillä oli äsken koulutunti. Ja mä menin tälle. Wow! Päri oli vaikka kuin kiva. Vähän sillä paino just tälleen kädelle. Ja näin, mut se oli muuten vaikka kuin kiva. Näetkö sulla siinä? Joo. No ponita oli ihan kiva. Tai se oli oikeastaan tosi kiva. Mitä nyt vähän No nyt ei kyllä enää. Mut siis mä en oikein osannut. Tai mä vähän mokailin siellä, mutta muuten se oli tosi kiva. No oikeesti mulla on ihan sairaan. Söin äsken ja ne päälle syö vielä. Mä olin just itse asiassa lähes hakea kameraa, mutta saanko sulla? Niin ja nyt mä lähden kuvailemaan noita toisia, sit mä menen itekin ratsastaan. Yes. Uskon. Nyt mennään siis kuvaamaan. Jei! Tänne. Menee ratsastaan lukeen. Täällä on vielä Veera. Oi!
Sano vaan Veera. Ne tulee kohta. Mäkään. Joo. Mä menin Masilla. Mä pidin äsken näille tuntia ja nyt mä hyppäsin vähäksi aikaa Masin selkään. Ja tämän jälkeen mä jatkan vielä vähän aikaa näiden tuntien pitämissä ja jes, sit varmaan lopetellaan. Me lopetettiin äsken ratsastaminen, tai kaikki lopetti äsken ratsastamisen. Ja joo. Sitten kun mä olin mennyt Masille, niin sit me oikeastaan niin Henna meni vielä loppuverkkaamaan mut. Et sit me oikeastaan jo lopeteltiin ja nyt kello on varmaan jotakin 3:30. Joo. 25:03 ja no vähän reilu tunnin päästä lähdetään. Jee. Me ollaan nyt lähdössä kohta. Täällä varaillaan pakupaikkoja. Ja joo, me ollaan siis ihan just lähdössä. Ja oikeesti aina sunnuntaisin tähän aikaan, niin mä aina syön kaikki mahdolliset mun ruuat, mitä mulla on jäljellä. Nyt mä oon ihan täynnä ja mulla on vähän huono olo, koska mä syön aina niin paljon. Koska mä haluan jättää tän, tai mä haluan niinku, että mulla on turhaa ruokaa, niin mä syön aina ihan sikana. Mut joo, nyt me lähdetään.